Kello on kohta 8:30 aamulla ja mä tässä lämmittelen autoa. Mulla on auton jälkikontrolli 9:00 ja lapset pitäisi viedä ennen sitä kouluun. Ja auto pitäisi käydä vielä tankkaamassa, koska bensatankki punaisella. Joten ei kehtaa ihan tankkityhjänä viedä autoa katastukseen. Niin nyt on vähän hoppu, mutta palataan asiaan kohta. No niin, kotona ollaan taas ja auto sai leiman. Nyt saa taas ajella tyytyväisenä vuoden verran. Ja kävin pikaseen heittää Villelle vedet ulos. Ja kyllä oli kylmä tuuli. Siis tuntui aivan, että meni niinkö aivan tonne luihin asti se kylmä tuuli ja pakkane. Vaikka ei nyt pakkasta ollut kuin ehkä 5-6 astetta, mutta kylmä. Aika on taas vierähtänyt viime vlogista parisen viikkoa ainakin. Ja tosiaan te, jotka seuraatte mua Instagramissa, niin tiedättekin mun viime viikosta. Mä en lähde sitä avaamaan nyt enää, koska se oli sen verran traumaattinen kokemus ja raskas viikko. Kaikin puolin, no mä lyhyesti sanon, mä olin siis itse sairaana koko viikon. Alkoi ankaralla päänsäryllä. Alkuviikko oli kauhea päänsärky, migreeni, tuntui, että ei pysty tehdä mitään. Ja sitten alkoi pienet kurkkukivut ja flunssaoireet ja mä testasin. No 2 viikon sisällä on testannut yhteensä 3 kertaa kotitestillä ja kaikki näytti negatiivista, joten kyllä se vaan oli uskottava, että tämä on jotain tavallista flunssaa. Nyt onneksi olo parempi, mutta ei siitä sen enempää. Sen lisäksi, että mä itse sairastin koko viime viikon, niin Ville sairastui johonkin virukseen ja oli todella huonossa kunnossa. En lähde nyt sitä avaamaan, niin kuin sanoin, enempää, mutta Villellä vointi on parempi, mutta toki ei voida vielä huokaista helpotuksesta. On vielä väsynyt ja semmoinen vähän voimaton, mutta syö ja juo hyvin ja huume on laskenut, joten nyt niin kuin toivotaan, että tämä oli tässä ja elämä jatkuu taas normaaliin tapaan eteenpäin. Mulla on tänään vielä vapaapäivä ja tänään olisi vuorossa, no Jeren arviointikeskustelu on tänään tuossa 12 jälkeen. Mä ajattelin tehdä hirvenliha kastiketta. Mulla on vielä pieni pala, minkä otin pakkasesta eilen, niin otin sen sulamaan ja ajattelin tehdä siitä kastiketta tämän päivän ruuaksi. Ja niin, mä lupasin Vilmalle, että käytäis kirpputorilla. Mun pitäisi löytää toiset 40-set monot. Uskokaa tai älkää, niin mä oon vähän niinku puoliksi innostunut hiihtämisestä. En oo ladulle asti vielä päässyt, mutta eilen sain ostettua sukset, joten tästä se lähtee tämä hiihtäjän ura, toivottavasti ainakin. Tänään on tarkoitus lähteä vähän testailemaan tuohon lähiladulle. Katsotaan, miten siinä käy. Mutta joo, pitäisi löytää toiset monot, koska yksi on vähän kurja hiihtää. Ja koska Jerellekin löydettiin nyt jonkunnäköiset sukset, joilla nyt vielä tämä vuosi ainakin pystyy mennä, niin olisi kiva, kun saisi kaverin ladulle, niin ei tarvitse yksinään tuolla hiihellä menemään. Mutta semmoset ohjelmat tälle päivää nyt ainakin näin niin kuin tiedossa olevia. Katsotaan, mitä tämä päivä tuo tullessaan. Tervetuloa mukaan muuten uuden videon pariin. Muistakaa käydä tykkäämässä videosta ja pistäkää kanava tilaukseen ja levittäkää kanavaa kavereille, ystäville, sukulaisille, jotta mun kanava pääsisi vähän kasvamaan. Tässä on nyt ollut vähän hiljaiselua ja mä tiedän, että johtuu pitkälti musta. Mun pitäisi tehdä paljon useammin videoita, mutta minä nyt oon tämmönen harrastelija ja mulla nyt on niin paljon muutakin tällä hetkellä ja töissäkin pitää käydä, joten kaikkeen ei aika riitä. Yritän pitää tosiaan, niin kuin on ennenkin sanonut, niin siitä viikkorytmistä kiinni, että ainakin yksi video viikkoa, mutta elämäntilanteet kun tuppaa muuttumaan, niin niille ei voi mitään ja sen mukaan eletään ja asiat pitää laittaa tärkeysjärjestykseen. Mutta muistakaa peukuttaa video, kommenttejakin voi käydä laittamassa ja laittakaa kanava tilaukseen. Nyt mä alan tekemään lihakastiketta.
ruoka laitettu tulille ja saakin tuossa tekeytyä nyt parisen tuntia. Mä tulin tähän koneelle istuun vähäksi aikaa, käyn läpi vähän musiikkeja. Kyllä se on kuulkaa jännä juttu, että miten sitä oppii arvostamaan tekemättömyyttä. Siis vielä vuosi pari takaperin, niin mä en olisi ikinä osannut arvostaa sitä, että mä makoilen sohovalla puoli tuntia ja en tee yhtään mitään, koska mä oon aina ollut tämmönen menevä ihminen ja mun on ollut hirveän vaikeeta hyväksyä sitä, että mullakin on oikeus levätä välillä. Mä oon yleensä painanut ihan täyttä häkää menemään joka paikassa ja ollut mukana monessa. Mutta nyt jotenkin viimeisen vuoden, puolentoista vuoden aikana, niin mä oon pikkuhiljaa niin kuin vähän himmannut. Ja nyt on oikeasti semmoinen tilanne, että niin kuin mä oon oppinut nauttimaan siitä, että mulla ei ole koko aika kiire johonkin, mulla ei ole ihan miljoona asiaa hoidettavana saman päivän aikana tai samaan aikaan kahta eri asiaa, niin tää on oikeastaan aika kiva tämänhetkinen tilanne, kun miettii pari vuotta taaksepäin, mikä tilanne oli silloin, niin kyllä tästä niin kuin nauttii enempi nytte, kun ei oo sitä ainaista kiirettä. Hirvenlihasoossi täällä valmistuu. Nam. Mutta mulla kerkesi tulla nälkä, niin mä keitin itselleni 4 viljan puuroa, vähän mansikkasoppaa päälle ja kahvit siihen kylkeen, niin siinä on mun tämän päivän lounas. Jääköön tämä lihasoossi sitten vähän myöhemmälle. Mä odottelen tässä, että no on siihen vielä vajaa tunti, kun toi Jeren opettaja soittaa koululta, tai opettajat soittaa koululta arviointikeskustelua. Ja Jerekin jää nyt poikkeuksellisesti sinne koululle, koska se ei välttämättä kerkeisi muutamassa 15 minuutissa kotia, niin parempi, että se on siellä sen keskustelun ajan, eikä lähde hortoilemaan tuonne ulos. Niin saahan se keskustelu viettyä. Ja joo. Sitten mä uskon, mä lähden sen jälkeen käymään tuolla hiihtoladulla testaamassa näitä mun suksia. Mäpäs näytän ihan näin lähikuva. Järvisen sukset. Ja mun mielestä niin kuin tosi siistit. Siistit ja hyväkuntoiset sukset. Ja ette ikinä arvaa, mitä nämä makso. 5 euroa makso nämä sukset kirpputorilta. Nämä kelpaa mulle aivan täydellisesti, kunhan mä pysyn pystyssä ja ei lähde suksi alta, niin kaikki on hyvin. Mutta näitä sitten testaamaan tänään. Mitä se ruo? Ulkona rupes sataa lunta. Ihan niinku sitä ei ois jo riittävästi. Mutta toisaalta, jos musta tulee hiihtäjä, niin ei saa valittaa lumen tulosta. Sitähän nimittäin tarvitaan, kun hiihetään, niin ehkä se on ihan hyvä juttu. Siis kattokaa tää mun kukkaa. Täällä on enää muutama oksa. Mä en tiedä mikä tätä vaivaa ja mitä mä teen väärin, mutta tästä vaan niinku välillä niinku murenee nämä oksat irti ja tämä pitäisi olla aika helppo hoitonen kukka tai kasvi, mutta sitten tuntuu jos mä oon kastellut sitä enempi, niin sitten ne varsinkin alkaa tippumaan nuo oksat ja niinku ei. Mua ei ehkä ole tarkoitettu tämmöiseksi viherpeukaloksi, mutta yritys on kova. Ja aion pitää tuon kasvi hengissä, koska tää on tosi kiva tää. Onko tää joku palmuvehka vai mikähän tämä on nimeltään, mutta joo.
ei ole kovin menestyksekäs tää mun viherpeukalon ura, mutta yritän parhaani. Eikö se? Viimeksi etupenkillä. Joo, Vilma saa nyt istua etupenkille. Kyllä sinne jokainen kerkee. Vaille 3. Hetken tuossa sohovalla ruoan jälkeen pötkettelin ja oottelin lapsia koulusta. Jerellä meni arviointikeskustelu hyvin. Vilma tuli koulusta. Molemmat lapset on syönyt ja nyt me ollaan lähdössä kirppiksellä käymään. Tarkoituksena löytää koon 39 tai 40 monot toisiin suksiin. Toivottakaa onnea, koska mulla on semmonen kutina, että niitä ei tule löytyyn, koska eilen löytyi niin hyvin. Toisaalta kirppikseltä, niin tänään ei voi olla yhtä hyvä tuuri, mutta eipäs nyt heitetä vielä toivoa menemään. Enpä muuten käynyt vielä hiihtämässä, koska laiskistuin sen verran ruoan jälkeen, joten mä ajattelin, että me lähdetään sitten Jeren kanssa yhdessä, mikäli me löydetään toiset monot, niin lähdetään sitten illalla hiihtää roskarukaan ympäri. Niin. Eli en käynyt vielä hiihtämässä. Ehkä ihan kiva, että on kaveri mukana, kun ensimmäistä kertaa hiihtää ties kuinka moneen kymmeneen vuoteen, niin se on ehkä ihan turvallista mun kannalta. Mut joo, me lähdetään nyt kirppikselle. No niin, kotiuduttu tuolta kirpputorireissulta. Käytiin samalla vähän Lidlissä, mutta tarkoituksena oli ostaa ihan perusruokaa, mutta siis ei jotenkin niinku ei vaan napan. Tuntuu, että siellä ei ollut mitään muuta kuin herkkuja. Ja mä vielä sanoin ennen kuin mentiin kauppaan lapsille, että tänään ei sitten ostaa mitään herkkuja. Eikä kyllä ostettukaan, mutta ei me kyllä ostettu ruokaakaan. Että aika tyhjin käsin tultiin siltä kaupasta tänään kotia. Mutta monot löytyi ainakin. Näytäpä Jere. Ei ne nyt mikään priimat ole, mutta me päästään ehkä Jeren kanssa tänään ladulle. Ihan tämmöset perus. Onko näissä joku merkki? Salomonin monot. Nämä oli kyllä kokoa 40, mutta niin on nämä mun, tai ne munkin monot, niin nyt meillä on 240 monot, niin päästään Jeren kanssa ladulle. Toivottavasti se ei ole muuten niin satanut umpeen. Lunta on tullut koko päivä ja vieläkin tulee, mutta... No ei se mitään, mun Jere tekee latua. Niin, joo. Voi aurata. Kyllä. Jees, mutta nyt pieni kahvitteluhetki ja sitten tallille hoitaa Ville. Nää on melkein samanlaiset. Niin. Saanpa nähdä, miten meidän käy. Mä en oikeesti tiedä, milloin mulla on viimeksi ollut. Niin, mutta kyllähän me hiihdettiin kerran Vilman kanssa melkein rastimajalle. Silloin kun Vilma oli ehkä kakkosluokalla tai... Ei puoli. No joo. Oli se varmaan... Olisiko se ollut kolmos? Ei muuta kuin ladulle lompsis, vai mitä Jere? Yes. Sukset kainaloon ja... Meillä onkin kätevä, kun me saadaan lähteä tuosta 100 metrin päästä kotipihasta. Niin... Jee! Katsotaan, miten meidän käy. Pitääkö laittaa nämä lenksut täältä, että ne pysyy sauvat kädessä? Se olisi ikävää. Pitää pitää sieltä alapuolella. Miten sä pääsit noin näppärästi? Noni. Thank you.
Ai että, kun tää oli mukava. Jere tulee perässä ja tuolla reippaana. Jere, vedetäänkö tuohon toinenkin kierros? Jaksaksää? Siis siitä on ihan tavattoman kauan, kun mä oon viimeksi seissyt edes suksilla. Ja mä en muistanut, että on näin älyttömän mukavaa. Joten tästä tulee nyt ihan ehdottomasti uusi talviharrastus. Ja hei, 5 euron sukset pelittää, kun ihan yhtä hyvin kuin joku uudet kalliit, niin ai että, kyllä kelepaa. Laitettiin sauna päälle ja päästään saunaan sitten, kun ollaan hiihetty valmiiksi. Ihanaa. Ala tuo pitkin.